Viedäpäs niitä roskia. Hei naapuri. No, että kun mä lupasin näille mun 2 pikkulapselle, siis nää ja mun, kun mä heidän kummitätinsä, niin mä lupasin, että mä mentäis niitä tuohon leikkipuistoon. Ja se lupasi Jeesa Peter, ja mulle soitettiin mun toiselta, että mun pitää heti mennä sinne huomenna, kun meidän pitää mennä sinne huomenna. Ja sitten on pakko mennä sinne takaisin, että varsin heille pikkusen lapsenpahdin. Mulle kyllä käy, ja mulla on yksi hyvä tyyppi mielessä kyllä. Kiitos. Oliko sä? Joo. Niin, me vedetään tekut sille meidän lapsenpahdille, jos se on ees meidän lapsenpahdi. Jos se vaan katso mitä. Mä menen nyt sit sinne sisälle. Mä menen juttelemaan yhdelle mun tyypille siitä. Ja vielä kerran kiitos, että sä suostuit siihen. Tai siis sun tuttu varmaan suostuu. Moikka! Moi! Aino! Herää! Anna mun nukkuu vielä 5 minsaa. Ei nyt heräät! No okei. Kuule, mulla on sulle hiko tärkeätä asiaa. Mitä? Tärkeätä asiaa? No se liittyy meidän naapureihin ja hiko lupauksiin. Vaan sitä mun pikkusen jekkua. Ja se liittyy se mun jekkuun. Onks tehnyt joku jekku meidän naapureille? En. Tässä ei puhuta nyt myöhemmin, mutta nyt siitä puhutaan yhdessä toisessa mikä liittyy lupauksiin, mutta liittyykö toisessa lupauksiin? Ehkä. Okei. Mihin tää sit liittyy, tää asia? No siis, meidän naapuri oli luvannut 2 pikkuselle lapselle, kun tietää, että koska naapurissa asuu ne 2 lasta ja ne tiedän, oli nyt yötä. Heidän tätishän oli heillä nyt yötä, niin hän äitinsä iskänsä oli tuolla Ruisrockissa. Ja siitä. Siis hän oli luvannut, että he menisivät huomenna tuonne 4 aikoihin tuonne siihen leikkipuistoon. Niin säkin tullut monta kertaa pikkuisena. Eikä lupasia saa pettää, joten sä voisit mennä nyt joku lapsenvahdiksi niille 2 pikkulapsille. Kästi mä en haluu! Kyllä potko. Ei. Kylläpäs. Mene sit niiden 2 pikku kakkaralle lapsenvahdiksi. Mä menen nyt kertomaan naapureille hyvät uutiset. No okei, en olisi edes halunnut mennä miksi kakkaroiden lapsenvahdiksi. Mutta äiti niitten tässä ovesta ylös, kertoi sen moikka hyvät uutiset sille naapurillemme. Joten mä voin paljon teille mun suunnitelma. Mä otan koko sen ajan mun puhelinta, että mä sitten kahden niitä. Eikö se ole hyvä idea? Mä kuulin ton, mulla oli ikkunat on auki. Oikeesti, miksi mun riittää ikkunat on auki? Ja kun se on tossa just se oven alla. Eikö se siis ikkunan alla siis? Onksaan siis teille lapsenvahti, eli Aino. Sano moi Aino. Mo. No? Mitä tommo tarkoittaa? No kuulkaa, se tarkoittaa niinku moi, mutta niinku coolin versiona. Mutta teidän ei tarvitse opetella sitä, koska lapset sanoo vielä moi, ja sitten teini tulee sanoa, ja se on semmo, ei semmoista. Ok. Moi vaan sitten sullekin. Samat sanat. Ja huomenta mä saisin tuon ärsyttävän hinkan pois alta. Ja huomiseen tällä meille. No onneksi on jo aika lähellä aamua, eikä ne ei ole yhtä levottomia. Joka on 4. Ei me ei varmaan ole vielä levottomia, kun tulee näisiksi. Ja jos miten etenäkäisen illalla myös vielä levottomia. Siis mun piti kuvata tänään My Day, kun unohdin sanoa sen tossa alussa. Ja joten onneksi
nyt on vielä aamu ja mä nukutin äsken yön oli. Ja nyt on seuraava päivä. Ja nyt on se ärsytyspäivä. Ja nyt mun maidon pikapilalle tästä aamusta. Katsotaan, saas helppo sen jotenkin pois tästä. Aino, nyt heräät. No nyt herättiin. Nyt on jo melkein toi 4 jo, joten se taisi melkein ehdi syömään aamupalaa, kun siinä on hikaus meitä koton matkaa, joten sun pitäisi ehtiä kävelee sinne ja ennen niitä, joten se taisi ehdi syömään aamupalaa. Joten nyt suoraan sitten vaan laittamaan sulle kaikki noin toi sun farkkutakki päälle. Se sun vilti farkkutakki. No okei. Onks se niin aamu? Mulla oli suunnitelmissa kuten mun aamurutiini tänään. No voi, se jää tänään väliin, kun sä nukuit niin pommiin. No voihan, Pieru. Siis nyt mä laitan ton mun farkkutakin päälle ja nyt pitää lähteä sen ärsyttävän juttuun enkä lapsenvahdiksi. Mutta onneksi mulla on mun puhelin mukana. Se on nyt tuolla taskussa. Mä viitin nyt sitä näyttää tässä videolla. Siis tuolla kameran takana on toi yksi mun kaveri. Toi Emilia. Siis mä siinä retkeilymekille videossa mä näyttelin. Ja myös toi Emilia. Sun toi niinku, äiti näytteli myös siinä. Ja silloin. Mutta tää ei oo siis lyhäri, kun se retkeilymökille oli lyhäri. Mutta tänä kesänä tulee myös yksi toinen lyhäri, miten se on niinku semmonen herkkujuttu, missä mä en ehkä missä mä ehkä jossain kohtaa näyttelen, mutta en hirveesti. Ainakaan jos mä edes näyttelen. Ja siis nyt mä lähden sinne tylsää juttuun meneen. Nyt on siellä typerässä paikassa jo valmiina. Siis se ei oo oikeesti typerässä. Mulla on pieni, se on yksi mun lenkkipaikka, mitä yksi vieläkin. Mulla on vieläkin mun kaverista jotain, mitä siellä. Ja sitten vieläkin mun lempipaikka. Mä silloin tehnyt näitä nisinä sille. Ja tänään meidän pikkussa aika silloin. Ja sitä työtä. Mä esitän, että mä oon kuussa toimisella. Eikö se kivaa näytellä silleen? Mä kuulen niiden äänet. Tuuju, tullaan. Tuossa te kuulitte, ne on aika lähellä. Tämä ei tässä vain. Täti Tuuju. Kyllä täältä tullaan. Moi, siis mä heidän täti vielä. Jos et vielä muistanut. Kyllä mä muistin. Ja on kiva ehkä, varmaan kiva päästä niitä kautta se pelineen vahtiin. Vaikka se olisi halunnut jalani. Mutta voisittekö siis nyt olla tosi nätissä, koska mun tässä yksi mun yksi YouTube-video tässä näin. Nyt voisitteko olla tosi nätisti? Juu, voidaan olla. Vitsi, ei ole yhtään. Joten muistakaa sitten olla nätissä, nyt mä siis lähden. Moikka! Ja teidän iskä äiti, mutta voisitko sä vielä jäädä tuolla siis meidän niinku kotiin sisälle? Niinku jäädä niinku sitten niinku yököllä, kun heidän äiti ja iskä tuli siitä oliko se nyt huisrokki. Ne tulevat sieltä vasta huomenna ja ne tarvitsi siitä jonkun herää kotiin, koska on siitä uskalla mennä toisten kotiin sillain. Joten voisitko sä tulla niinku heidän kanssa sitten järjestämään meille? No okei, voin. Mä laitan sitten mun äitille siitä viestiä. Juu. Ja mun äiti tietää tästä. Mä laitan siihen just tästä, kun mä olin matkalla tänne.
sit ei se varmaan nyt töissä. Juu, kyllä hän on töissä jo. Uskalla sit nätisti lapsaseni. Kyllä. Joten mä siis tässä lähden. Juu, mä voin jäädä vahtiin noita sitten. Juu, moikka! Mitä siis ekana tehtäisiin? No, mä meen nyt. No mä kattoo. No, mitäs te haluaisitte tehdä? No, mennäänkö piilosta? Juu, hyvä idea. No okei, mä voin laskea ekana. Viisaasti mä lasken tähän 10. Okei. Mä menen. Täällä on tää kiinni takana. Sitten mä pystyn tänne sivuille. Mä ajan tässä sitten. Mä menen. Haluatko mä tonne liukumaan alle? Ihana. Mikäs tää mun piino? No sorry. No niin jatkis. Mä olen taakse. Mä menen. En mä tiedä mihin mä menisin. Katsotaan mahdolliksi mä sinne liukumaan alle. Äänen ihana. No voi ihana. Mä menen tän taakse. Tän hyvä piilo. 7, 8. Lähtisikö mä vielä piiloon? 10. Piilos vai ei? Täältä tullaan. Pieru. Ei ne ollutkaan ihan sellaisia pikkukakaroita, mitä mä ajattelin. Joten mennä se tehtiin. Tämä on kiva. Voisin mennä oikein lapsenlahti. Vaikka kyllä aina semmoisen lapsenlahti juttuja, että tänne pitää mennä aina lapsen variksi. Miksi ihan perustaa semmoiset paikat pahan tyttöjä? Sinut löydetty. Mikä nimesi sun ikinä olikaan? En halua kertoa sulle, koska mä en ihan varma, että voiko sua vielä luottaa. Kyllä mua voi luottaa, vai mitä sä luulet? En mä ihan tiedä. Sä et saa mua auttaa, sä meet sitten. Menkää sitten tohon puiston penkille. Okei. Moi. No sutki löydetty, mikä sun nimi ikinä olikaan. Mene sitten puistopenkille. Sitten ollaan löydetty vihdoinkin mä löysin kaikki noin pikkukakarat. Eikö siis etäällä kakaroita? Pikkuhenkelis löytyi vihdoinkin. Siis tämän jälkiskentäen miettiin, mitä ne haluaisi tehdä. Ja ne haluaa mennä nyt hippaa. Joten siis, nyt voidaan mennä siis sitä hippaa. Ja sä oot eka hippa? Juu niin ootkin. No okei. Otetaan me etumatkaa. Mä oon ottanut tarpeeksi etumatkaa. Mä otin tästä. Ja siis nyt mä opin ottaa noitakin. Kiinni! Kiinni! Jätä sut tietty kiinni. Et sä mua ikinä kiinni. Saapa! Kiinni! Ei! Nyt on siis menty ja heikkänä. Mä en ihan kaikki etupanna. Mä otan tiedät kiinni! Kyllä. Mitä vitsiä tuolla oikein tapahtuu? Mä saan terhiä kiinni! Pitäisikö mun soittaa hänelle? Kyllä. Moi. Siis, täällä on
on toi sun lapsi Aino ja sitten tänään hän on varmaan lapsenvaihtoinen jälkeen 2. Ja tässä ei tuu oikein mitään. Voisiko please tulla tänne? No, minä olen täällä Jussissa portaho-hommissa. Täällä on tämmöisiä ihania kivi-istutuksia meille. Joten voisitko kertoa, millainen tilanne sillä oikein on? Mä voin kertoa, siis ne varmaan menetään hippoja. Se näyttää aika sellaiselta 3-4-vuotiaiden hipolta. Mitä hikomisen hermoksi sillä. Näetköhän sä ihan oikein? Mun lapsilla ei mene kyllä ihan niin hyvin hermot. Joten mä voin tulla ihan tarkistaa kyllä, että onko se hän. Hurjaan kiitos, että pääsit tänne katsomaan. Jos se meillä näyttää niin hurjaalta, että minä ja minun poikaystäväni ei edes voida katsoa siltä, vaikka se on niin hurjan näköistä. Tulee sille pikimmiten. Siis missä he ovat? Tuolla noin. Aino! Tänne näin ja heti! Ja lopeta toi meno! Mitä vitsiä? Tule heti! Aino, mitä sä teet täällä? Me mennään hippaan. Hei vaan nyt hippa. Ja mun pitäis mennä noille sit niinku yöksi niinku lapsenvahdiksi niille kotiin, koska ne ei suostu nukkuu 5 vaikka ei heidän äitinsä tulevassa huomenna heidän täti lähti jo kotiinsa. Vähin ja siis teiset vähin silläin. Hei voi tuolla, entäs minä menen sinne, sä voit jäädä kotiin nukkumaan. Ei, alun kotiin niin, kun sen oli niin kivoi. No okei. Jos soitat mulle heti, jos se sattuu jotain, ettei sulla melkein mene hermot. Okei. Sen äiti, mitä me täällä teet? Teihin oli meidän lapsenvahti. Samaa mäkin mietin. Vakoilat nyt meidän lapsenvahti Ainoa. Juu, hyvä idea. Ja nyt on jo ilta ja mä ollaan menossa nyt heille kotiin täältä näin. Ja sillä lailla mä seuraan kerralla kuva heidän kotona. Sitten me tultiin heille sisälle. Ja tänään on aika tysetä. Mitä? Me muutettiin telepässä viime viikolla. Me mennään nyt nukkumaan ja lattianpedeille. Tää näyttää kuin. Toisaalta tää viihdytään konsanaa. Joten nyt ruvetaan sit nukkuu.